Tunteilla on hyvä tarkoitus, merkitys ja mielekkyys. Ne kertovat meille joka hetki, mitä meille tapahtuu. On hyvä kysyä itseltään, mitä minä tarvitsen juuri nyt? Turvallisuutta, sosiaalisuutta, arvostusta. Tunteiden tunnistaminen ja pohtiminen on oppimisprosessi. Sen tuloksena osaamme toimia tarkoituksenmukaisesti. Parisuhteessa ja perheessä tarpeiden tunnistaminen ja ääneen sanominen on tärkeää. Muuten paha mieli voi kasvaa vihaksi. Mielentäminen on omien ja toisten ajatusten, tunteiden ja käyttäytymisen pohtimista. Vain oman näkökulman miettiminen johtaa yksinäisyyden tunteeseen. Sitä opetellaan jo lapsuudessa. Puutteellinen hoiva voi johtaa puolustusreaktioihin. Mielentämistä harjoitellaan tarkastelemalla vaihtoehtoja ja näkökulmia. Ollaan nykyhetkessä ripustautumatta menneeseen. Ei välttämättä tarvitse olla samaa mieltä kumppanin kanssa. Tietoinen mielentäminen voi tuoda parisuhteeseen uuden näkökulman ja kyvyn sanoittaa sekä ymmärtää tunteita.